Hyvä. Käydään seuraavaksi läpi skenaario, jos lämpöpumppu on täysin pimeänä, sähköjä ei vaikuta olevan ollenkaan laitteessa. Eli maalämpöpumpussa pitäisi palaa tässä vihreä valo näytön yläpuolella. Jos näyttöön koskee, näyttöön pitäisi syttyä valot ja avautua käyttöliittymä. Mikäli näin ei tapahdu, yleisin syy on se, että laite ei saa virtaa, eli toisin sanoen sulakkeet voi olla palaneet tai sitten turvakytkin voi olla nollilla. Ensimmäisenä tulee tarkistaa, että turvakytkin on ykkösasennossa tai on asennossa, ja sen jälkeen käydä talon pääkeskukselta katsomassa sitten lämpöpumpun sulakkeet. Näitä voi olla vanhanmallisia tulppasulakkeita, mitkä vaihdetaan ruuvaamalla uusiin, tai uudenmallisia automaattisulakkeita, missä on samalla lailla vipukytkin 1/0 asento, ja nämä tulee olla ykkösasennossa. Jos sulakkeet on ehjät, turvakytkin on päällä ja näyttöön ei silti tule mitään, niin silloin on syytä olla yhteydessä huoltoon. Silloin saattaa olla esimerkiksi piirikortti vaurioitunut.